Nopein tapa määrittää jonkun ihmisen persoonallisuustyyppi on katsoa, minkä nappulan se valitsee Monopolissa. Tämä johtuu ensinnäkin siitä, että se pelinappula, minkä sä valitset silloin lapsena tai milloin ikinä pelaatkaan tätä peliä ekan kerran, niin se valinta säilyy läpi sun loppuelämän. Ja toisaalta Monopoly on just se peli, joka kuorii kaiken sen pinnallisuuden ihmistä ja paljastaa millaisia hirviöitä me kaikki ollaan sisimmiltään. Jos sä olet sitten söpön pikku koiruli, mikä tää on pieni Yorkshire terrieri vai mikä, niin sä oot itsekäs narsisti. Lähtökohtaisesti kaikki haluais pelata tällä koiralla. Se on ihanin noista nappuloista, se on niin söpö. Jos sä oot saanut sen mahiksen pelata tällä, niin se tarkoittaa sitä, että sä oot jyrännyt muitten yli, sä et oo kysynyt niiltä, haluuks ne pelata tällä. Ja todennäköisesti sä rohmuut se aina aikaan, mä oon koira. Vieläpä siihen päälle kuvittelet, että sä olisit jotenkin sympaattinen ja ihana tällainen pikku hauveli. Sulle sanon vaan, että oo välillä hiljaa ja kato, mitä muut ehkä haluais tehdä. Sitten ne, ketä ottaa tämän silinterihatun, niin ne on sellaisia karikatyyrisiä kokoomuksen äänestäjiä, jotka suhtautuu tosi loogisesti tähän peliin, että ne miettii, että mitkä maat, kiinteistöt on kaikista parhaimpia sijoituksia. Silleen niin kuin vaikka jotkut eräät, että tää oranssi on aika kiva väri. Sitten jonkinlaisena vastakohtana silinterille on tämä nyhverö-sormustin. Tän ottaa kaikki semmoset tosi raasut. No, minäkin mukaan lukien. Sormustimella pelaajat on sellainen, mä niin pikku ruinen, minä valitsen viimeisenä. Ja sit niille jää tää sormustin. Vaikka silleen, sä voisit vaan ryhdistäytyä sormustin. Sitten täällä kun on näitä tossua ja silitysrautaa ja kottikärryä. Jos joku valitsee jonkun näistä, niin se on ihan semmonen täyteihminen. Se on sellainen sivuhahmo jopa sen omassa elämässään. Mutta hei, tämmöstä tällä kertaa. Tulisiko joku pelaa mukaan Monopolia, sillä kukaan mun nykyisistä kavereista ei suostu tästä mukaan?